Mitä luksus sulle tarkoittaa? Luksus. No just äsken tuli mieleen, että se olisi luksusta, jos nyt alkaisi paistaa aurinkoa. Tuottahan se pilkottaa. Sitten mulla tuli tänään semmoinenkin mieleen, että se olisi luksusta, jos... Tai huomasin, että naapuri muutti kivallisia tyyppejä. Sitten mä ajattelin, että se olisi luksusta muuten, kun naapurustossa asuisi niinku enemmänkin kivoja tyyppejä, samanhenkisiä tyyppejä. Niin. Ei mulla ollut aikaisemmin tullut mieleen se, kun tänään vasta kun mä näin niitä sen tuollaisia tyyppejä. Ja mitäs muuta voisi olla? Tuossa nyt tuli pari esimerkkiä. Niin. Hyvin ei-materialistisia juttuja. Joo, mä kävin justiin Dubaissa opintomatkalla ja siellä kyllä olisi luksusmeininkiä, niin oikein olan tokaa niin materiaalista luksusmeininkiä. Mä vähän imin sitä itseäni siellä maailman suurimmassa ostoskeskuksessa ja sitten sieltä Dubain luksuslompakko. Wow. Iso, sinne mahtuu paljon rahaa. Matchaa sun siihen vielä takkiinkin. Joo. Joo. Tässä on nyt niitä Dubain niinku luksus taikahippuja. Niin. Mahtuu setelitkin. Joo. Semmosta. Hyvä.